think. Ja tästä jatkuu HCBB. Seuraava mies on Timo Vilponen. HCBB:n kilpailijakuvassa tänään moninkertainen raskaan sarjan kehorakennuksen Suomen mestari Timo Vilponen. Tervetuloa. Kiitos. Milloin olet aloittanut kehorakennusharrastuksen ja mikä aikanaan sai sinut salille? Mä oon aloittanut joskus 16 vanhana parikymmentä vuotta sitten. Ja itse asiassa lähtenyt voimannostolla koko homma alulle. Ja en oikein tiedä. Viehätyspuntteihin on aina ollut semmoinen, joka on niin kuin vienyt tuohon. Vaihtui sitten vaffapuoli siihen pullistelupuoleen. Onko sinulla mitään muuta urheilutaustaa, että voimamiespuolelta ja voimailupuolelta olet siirtynyt kehorakennukseen, mutta ennen sitä? No itse asiassa ei oikeastaan. Et ihan jotain, junnuna jotain, judoa vähän, jotain tuommoista, ei mitään, ei varsinaisesti. No mikä aikana antoi sitten kipinän ihan kilpamielestä harrastamiselle? Honkalan Timppa ja Pikkalan Timo kavereita, jotka reenasivat samalla salilla ja diettaili jokin kisoihin ja valitti, että se on hirveätä hommaa, niin mä ajattelin kanssa kokeilla ja jäin sille tielle. Ja saavutuksia on tullut monenlaisia, eli nämä Suomen mestaruudet mainittiin, mutta että menestystä on tullut myös Suomen ulkopuolelta. No jotain pientä, paremminkin olisi voinut menestyä. Kai se veri vetää sen takia takaisin kisalla voin. Mitä itse pidät parhaana saavutuksena tähän asti? Kyllä se varmaan on ainakin se mieleenpainuvin ollut se ensimmäinen raskaan sarjan Suomen mestaruus joskus 2000. Että se on, kauan sitä haettiin ennen kuin se sieltä tuli. Niin. No, millaisella treenisysteemillä tällä hetkellä harjoittelet? 4-5 kertaa viikossa lähestulkoon sillä lihasryhmä kerralla. Vähän riippuu vähän vaiheellaan, ettei pääse leipääntyä siihen hommaan. Että sillä vähän yritetään kuunnella sitä omaa kehoa ja vähän hakee uusia juttuja siihen. Suunnitteletko miten tarkasti treenit aina monta päivää aikaisemmin valmiiksi vai meetkö ikinä ihan fiilispohjalta? No aika usein tulee mentyä fiilispohjalta. Tosi siinä onhan siinä semmoinen oma runko aina, mutta niin kuin, aika lailla sillä lailla, että tehdään vähän tuntuman mukaan. Että joskus tuntuu hyvältä ja joskus ei tunnu niin hyvältä, niin vähän sen mukaan tehdään. No mikä mielestäsi kehorakennuksessa ihan lajina on parasta? Aika vaikea, hei, mikä tässä nyt parasta olisi. Kai se on, kyllä se ihan kiva olla kunnossa, että se on siinä ehkä se, näkee ne tulokset, että ne tulee hitaasti, mutta kyllä ne sieltä tulee, jos vaan jaksaa sen koko rummutuksen läpi. Niin. Ja olen kuullut, että työ tällä hetkellä liittyy myös aika suoranaisesti tähän lajiin. Joo, no tämä saliketju tullessa maahan, niin siinä kaikki palaset loksahti kohilleen ja sai toteutettua semmoisen elinikäisen unelman. Ja sitä nyt yritetään tässä vetästä läpi oikein kunnolla sitten. Miten vaikeaa on yhdistää tämä työ ja sitten kuitenkin oma kilpaura keskenään? No, tuohon ei osaa vastata vielä, kun ei ole vielä niin kauan firmaa pyörittänyt, että niin olisi vielä kerinyt kisaan sen aikana, mutta toivotaan, että sekin päivä tulee, niin osataan saada vastaus tuohonkin kysymykseen. No, miten suunnitteletko itse oma treenisysteemit ja kilpailusysteemit vai käytätkö neuvonantajaa tai valmentajaa? No se vähän riippuu. Määrättyihin asioihin on aina hyvä kysyä isoilta pojilta vähän oppia. Ja tässä tänään nähtiin selkä- ja hauistreeni. Ja se näytti aika tiukalta ja kovalta treenaamiselta. Niin mitä keinoja käytät ja mikä saa motivoitumaan treenaamaan noin kovasti ja intensiteetti korkealla? No tietysti kyllähän sekin aina hakuisessa välillä se motivaatio on, mutta se on tietysti tässä lajissa melkein se, että se on joko niin kuin tehtävä tai sitten se melkein pitää jättää tekemättä. Että se vähän riippuu tietysti, että kuinka korkealla ne tavoitteet on. Ja tokihan sitä välillä tulee semmoisia päiviä, että se ei sitten ole ihan samanlaista. Se on kato, kun kameroitte, niin se ruvetaan vääntää, niin se on aina eri juttu. Oliko tässä treenissä, oliko tämä tyypillinen selkätreeni, mitä yleensä teet vai oliko jotain? Aika lähellä, mutta tietysti aina kun ollaan toisessa salissa, niin se on vähän semmoista hakemista, että aika pitkälle, mutta niin kuin tuossa aikaisemmin oli puhe, että mä vaihtelen aika paljon niitä, että vähän tehdään
sen mukaan mitä on. Että nähdään joku uusi vehe jossain uudessa salissa, niin sitä pitää vähän kokeilla. Ja se on vähän semmoista, niin kuin, perusrunko pysyy samana, mutta vähän heitellään sekä jotain muuta. Se kiinnitti kanssa huomioon tämänpäiväisessä treenissä, että treenaat tosi isoilla painoilla ja verrattain lyhyitä sarjoja. Joo, no se on tietysti ehkä pohjautu meikäläisen voimanostotaustaan, että noi on aina noi raudat vähän pysynyt ehkä joskus niinku turhankin korkealla. Ja se on vaan ollut semmoinen tyyli, että mä tykkään, että mä saan semmoisen tuntumaan siihen lihakseen, että mä tiedän tehneeni jotain. Niin ei siitä vaan, ei koira karvoistaan pääse. Tuossa aloitit treenin, teit kulmasoutua koneessa ja siinä taisi olla kovimmillaan painot 130 kilon luokkaa. Ja ilmeisesti oletko ihan pysyvästi tällainen suorien sarjojen mies vai käytätkö mitään erikoistekniikoita normaalisti? Se vähän riippuu harvemmin, mutta toki niitäkin on kaikenlaisia tullut kokeiltua. Aika lailla tuommoista ihan peruspompottelua niin sanotusti, mutta aina välillä tehdään tietenkin sitten vähän tuommoisia niin sanottuja extreme-treenejäkin. Että. Käytätkö yleensä sitten avustaja varmistamassa tai pakkotoistoissa? Joo, pakkohan siinä on aina olla silloin joku vähän hjelppimässä, muuten niistä ei oikein tule mitään. Ylätaljassa painot oli kanssa isot ja siinä ehkä oli aavistuksen persoonallinen tämä suoritustekniikka. No siinäkin on ehkä toi vuosien mittaan painot nousee ja paikat pikkusen kangistuu, niin ne ei ehkä ole enää liiku nuo kaikki paikat niin kuin pitäisi, että se ei tule vaan se tanko alemmas, että esimerkiksi. Ja ilmeisesti liikkeet on aika hyvin mennyt perille, koska tunnetaan kovasta selästä. Joo, kyllä se nyt tietysti ihan toimii, mutta se vaan on kanssa, että mitä enemmän siellä on tavaraa, niin sitä lyhkäisemmäksi se liikerata tulee, että se on tietenkin pitäisi venytellä vähän enemmän. Alataljassa aloitit ensin ihan tällaisella perus kahden käden versiolla ja otit sitten siihen perään vähän tällaista harvinaisempaa yhden käden versioa. Tämä on ilmeisesti onko joku sun spesiaali juttu no, ei oikeastaan. Mä olisin kaivannut sitä koukkua, mikä pojille tulee, että siihen saa laittaa vähän lisäpainoja, niin lähinnä sen takia vähän puolitin sen. Okei, eli siis painot loppu tällä kertaa kesken. Sitten tässä selkätreenin lopussa oli kanssa mielenkiintoinen liike, tällainen ristikkäistäli ja päädyssä tehty alasveto narusysteemillä. Niin, tämmöinen hiihtoliike. Se ei ikinä tiedä, jos vaikka ladulle joskus vielä eksisi. Ei, toi on vähän semmoinen itse asiassa Leino Jarilta joskus pienenä poikana oppinut liike ja se on pysynyt mukana aina siinä kaikki vuodet, mitä tässä on jumppailtu. Siitä tuli aika mielenkiintoinen siirtymä sitten tästä liikkeestä suoraan. Aloitit hauistreenin tekemällä hauista sitten tällä samaisella kahvalla. Joo. Se on tietysti se on aika niin helppo heittää siitä tavallaan, että jos tekee hauikset selkäreenin päälle, niin siinä on semmoinen vasaraute ja se on ihan mun mielestä ihan toimiva liike. Ja siinä tuli muitakin hauisliikkeitä, että hauista tangolla sekä koneessa. Ja sitten mikä pisti omaan silmään oli mielenkiintoinen liike tämä hauistaljassa, missä teit tangolla. Ja asento oli himppasen erikoinen, eli se on polvilla. Vähän joo, semmoinen, joo. Mutta kun yksi tekee, niin pian tekee kaikki. Aivan. Se on ihan toimiva liike, kannattaa kokea. Se näytti erittäin tehokkaalta. Ja siinä sitten viimeisenä oli tämä hauis käsipainoilla. Siinä ilmeisesti pari sarjaa vähän kovempia. Ihan semmoista pumppailua vaan siihen päälle, niin se on ihan semmoinen viimeistelyliike niin sanotusti. Mikä sitten kaikista treeneistä, niin mikä on tämmöinen lempitreeni, mitä mieluiten teet? No kyllä se varmaan toi selkä on, mikä on kaikista mielekkäin harjoitella. Että tietysti nuo lapaset kanssa. Mikä sitten tuntuu kaikista haastavimmalta? No kyllä kai ne on varmaan nuo heikot lihasryhmät, että kaikki rinta, olkapäät, takareidet ja tällaiset. Semmoiset, jotka ei niin hyvin kehity. Se on niin kuin varmaan se, joka silloin on aina se vaikein juttu. No miten liittyykö sitten näiden punttitreenien lisäksi niin harjoitusohjelmaan mitään muita lajeja tai harjoitteita? No niiden mun erittäin urheilullisten
englannin bulldogien kanssa kävelyä päivittäin. Että eipä oikeastaan, että sanotaan lähes silloin kun dietillä ollaan, että ollaan kisoihin lähes, niin toki silloin tulee kaiken näköistä, että voidaan jopa ruula luistella joka päivä, mutta nyt ei ole uskaltanut tänä kesänä edes koittaa, että se aina tämmöisellä lihavalla pojalla ottaa oma aikansa, kun lähtee nyt pyörien päällä menemään, että siinä on jalat tules hetken aikaa. Mutta ilmeisesti joku pyörien päällä oleva harrastus löytyy sitten kuitenkin. Joo, no toi moottoripyöräily tietysti on semmoinen sairaus, josta ei ole päässyt ikinä eroon. Mites, onko mestarilla mitään hyviä neuvoja antaa nuorille innokkaille lajin harrastajille, jotka haluaisivat seurata jalanjälkiä? Ei mitään muuta kuin salille vaan ja puntikouraa ja kokeilemaan. Ihan kiva laji. Ei siinä sen kummempaa. Selvä. Kiitoksia tästä. Kiitos. Treenatessa syntyy paljon kaikenlaista. Tervetuloa takaisin kovan treeniohjelman HCBB:n pariin. Seuraavaksi tavataan kilpakehonrakentaja Reijo Pasanen. HCBB:n urheilijan vieraana on moninkertainen kehonrakennuksen Suomen mestari Reijo Pasanen. Tervetuloa. Terve. Suomen mestaruuksia on tosiaan ilmeisesti muutamia jo. Joo, kyllä. Noita on tuossa tullut kertynyt tuossa ura-aikana, että kaksi henkilökohtaisesti sitten kaksi parikilpailusta, että neljä kaiken kaikkiaan niin kuin Suomen mestaruuksia. Ja ilmeisesti myös kansainvälisiä merittejä löytyy. Joo, Pohjoismaiden mestaruus vuonna 2005, sitten Kööpenhaminan GP:n amatöri-GP:n voitto samana vuonna ja sitten EM ja MM-edustuksia on, mutta sieltä ei finaalipaikkaa irronnut. Mutta kivoja reissuja on ollut. Mitä näistä saavutuksista pidät itsellesi kaikista tärkeimpänä? No kyllä se on se 2004 Suomen mestaruus, koska mä olin pitkään pois lavoilta silloin ja silloin niin paineetkin oli kovat ja odotukset varmaan niin yleisellä kuin minulla itselläkin oli kovat lähteä tekemään uudestaan sitä uraa ja silloin näytön tarvetta oli tietysti itsellä ja kaikki meni nappi, oli elämäni kunnossa silloin ja silloin se overallin voitto tuli myöskin, eli yleismestaruuden voitin silloin, ja se on kyllä mun elämäni itse arvostan niin kuin eniten tätä kesää. Minkälaista urheilutaustaa sinulla on nyt ennen kehorakennusharjoittelun aloittamista? No mä juniorina pelasin jalkapalloa ja jääkiekkoa. Juniori-ikäisen D ja C, ja sitten se loppui pitkäksi aikaa siinä, että sitten kehorakennuksen löysin niin kuin sitten yli 20-vuotiaana. Mikä aikanaan sitten antoi kipinän aloittaa nimenomaan kehorakennusta? No kyllä se oli, että kun aina oli tykännyt urheilusta ja siihen aikaan oli semmoinen työkin, että ei oikein pystynyt mitään tämmöisiä joukkoilla ja harjoittelemaan, kun oli vuorotyössä. Niin sitten tuon työnantajan liikuntatuolla rupesin käymään kuntosalilla ja se tuntui niin kuin heti siltä, että tämä on niin kuin mun juttu, että mä heti niin kun pääsin siihen sisään ja mä nautin siitä hommasta ja mä huomasin, että rupeaa tapahtumaan ja se vei kyllä miehen mennessään silloin. Minkälaisella treenisysteemillä treenaat nyt tällä hetkellä? No, mä oon tässä vuosien varrella oppinut reenaamaan sillä niin kuin kuuntelemalla kehoa, että mulla ei ole minkäänlaista semmoista niin kuin päiväkirjaa tai semmoista systeemiä, millä mä reenasin, että esimerkiksi mulla voi olla hyvin montalaista. Tämän päivän reenikin saattoi olla niin kuin versio 16, eli mä reenaan aina vähän siltä, miltä tuntuu. Yleensä yhden lihasryhmän päivässä silloin, kun reenaan. Ja en enää niin paljon sarjoja kuin ennen. Perusliikkeitä tehokkaammin ja sitten lain kuuntelemalla kehoa, että yritän saada sitä tehoa sillä ja annan palautumista sitten enemmän rapalle. Että se pohjatyö on tehty ja nyt vaan sitten aina hakee sitä tuntumaa. Että saa semmoisen hyvän reenituntuman. Painojen määrillä ei ole niinkään merkitys, vaan sillä tuntumalla, minkä saa sen lihaksen niin kuin hyvään pumppiin. Ja tänään nähtiin aika kova rinta- ja olkapäätreeni. Joo, että tuo rintareeni on esimerkiksi sillä, että mä teen aina punnerusliikkeet. Penkkipunnerus on kuulunut aina mun ohjelmaan, että mä aloitan aina niin kuin rintareenin penkkipunneruksella. Se on perusliike, mitä mä oon tehnyt niin kauan, kun mä oon kehorakennusta harrastanut. Se on semmoinen laaja rintaan kohdistuva liike ja sen mä teen aina ensimmäisenä.
Ja oikeastaan sen jälkeen ne muut liikkeet, mitä mä teen yleensä 3 liikettä rinnalle, niin se on sitä fiksaamista sitten, että tää on mulle se sopiva systeemi ollut, että mä oon huomannut, että perusliike yksi ja sitten siihen päälle tähän muutama muu. Ja tänään ilmeisesti nämä 2 muuta liikettä oli vinopenkki ja ristikkäistä. Joo, kyllä. Vinopenkki, punnerus siihen päälle, punnerusliike myöskin. Ja kohdistuu hyvin ylärintaan ja sitten tämä ristikkäistä oli ja sitten millä saadaan pumpattua viimeisetkin rippeet sieltä sitten reenin loppuun. Mites montako sarjaa yleensä teet sitten näitä ensi pääliikettä ja sitten näitä apuliikkeitä? No yleensä mä teen niinku penkkipunneruksessa siinä alussa, niin mä teen semmoisen 6-7 sarjaa. Mä käyn yleensä aika ylällä tuossa penkkipunneruksessa, että mä käyn lähes maksimissa normaalisti siinä ja sitten melkein niin kuin aina. Että silloin siinä tulee jo 1 siinä, melkein siinä lopussa ja sen jälkeen nämä muut liikkeet, niin mä teen 2 liikettä, jossa mä teen 3-4 sarjaa. Että mulla tulee yhteensä siitä penkistä se 6 sarjaa ja sitten 3+3, että joku 12 sarjaa suurin piirtein rinnalle. Ja miten toistomäärät sitten, että penkissä on ilmeisesti vähän tällaista pyramidin meininkiä? Joo, juuri näin, että penkkipunneruksessa tehdään sen tuntuman mukaan, että jos tuntuu, ettei se kule, niin sitten vähennetään sitä, mutta että siinä on just pyramidin harjoittelu, että ensin lämmitellään vähän ja käydään ylempänä ja sitten pumppaillaan alaspäin siinä. Ja sitten nämä muut reenit, muut rintaliikkeet, niin niissä pyritään tekemään noin 10 toistoa, 10-12 toistoa. Ja olen ymmärtänyt, että olen mikään näiden pakkotoistojen ystävä. Joo, se pitää kyllä ihan totta paikkaansa, että ja just kun mulla ei ole reenikaveriakaan, niin, niin mä en niitä tee. Ja mä en ole koskaan, että mä oon aina pyrkinyt niinku reenaamaan semmoisella painoilla, että mä saan itse niinku omilla lihaksilla nostettua ne painot. Että minun reenifilosofia ei sovi se tämmöinen pakkotoisto reenaaminen. Että mä yritän kohdistaa sen mahdollisimman hyvin niillä painoilla, mitkä mä pystyn itse nostamaan. Mites muita erikoistekniikoita? Käytätkö pudotussarjoja tai osatoistoja? Tai? Joo, no tuossa esimerkiksi tuossa olkapääreenissä, kun mä reenasin ensin tuon pystypunneruksen siinä, niin sen jälkeen kun mä otin tämän vipunostot, niin siinä mä käytän semmoista tekniikkaa hyvin monesti, että käsipainoja pienennän, laitan isompaa ja otan 3 eri kokoista painoa ja venän siinä sitten pitkään, että siinä tulee helposti se 20 toistoa. Että koko ajan pienenä, että siinä mä vähän olkapäät niin kuin ihan tohjuksi sitten, että siinä tulee 20 toistoa hyvin nopeasti, ne on kaikki kovia toistoja, niin mä pidän siitä, se sopii minulle. Mä oon tehnyt sitä aina. Ja ilmeisesti on toiminut aika hyvin. No, mun mielestä minulla se on toiminut. Tuossa olkapäätreenin alussa otit sitten tangolla punnerusta. Ja kiinnitin huomio siihen, että oli 20 kilon tanko ja punnerusta tehtiin seisten, mikä ei välttämättä ole kehorakentijalle kaikista yleisin liike. Joo, sekin on mulla ollut aina ohjelmassa. Että niin mä vedän sen nimenomaan maasta rinnalle ja siitä punnerran sen. Mä en tee telineellä, mä en tee penkillä sitä, mä en tee smitkoneessa sitä, vaan se on mulla se perusrauta siinä, että mä otan sen, vetän sen sitä lattiasta sen ja siinä tulee jo se yksi liike mulle ja mä tykkään, että se on raakaa rautaa ja se on semmoinen pitää koko tuon ropaan sitten hallinnassa, että sä joudut siinä niin kuin hallitsee koko roppaa muutenkin. Että se ottaa myöskin tietysti muualle kuin tuohon olkapäätä ja niin kuin sun koordinaatiokyky paranee siinä. Se on mulle pakko meille varmaan. Että. Ja tuossa olkapäätreenin lopuksi sitten oli kohautusta. Ja siinäkään ei välttämättä ihan kaikista yleisin vaihtoehto tehdä 1,5 kerrallaan. Joo. Mä oon huomannut sen, että jos sen tekee sillä että tehdään niin kuin molemmat puolet kerrallaan. Mä en itse saa siihen semmoista tehoa, että sitä painuu enemmän niin kuin lysyyn siinä. Että mä en pysty ainakaan kontrolloimaan sitä, että silloin kun mä otan tuollaan niin kuin vuorotellen, niin mä saan paremmin nostettua niin kuin nimenomaan epäkkäät ylemmäksi. Ja mä saan sillä tavalla niin kuin tehokkaammaksi. Mitä mahtuu, koska kehorakentajan elämään mitään muita harrastuksia näiden lajikohtaisien lisäksi? No, ei oikeastaan mitään muita harrastuksia, että kyllä se aika menee ihan niin kuin normaali perheellisellä menee, että normaali askareet ja työt, että ei mitään semmoista, ei mihinkään muuhun niin kuin sillä tavalla, että kyllä se on ihan normaali kuviot sitten. Että. Miten sitten näihin treenikuvioihin, että liittyykö sitten harjoitteluohjelmaan muuta kuin punttitreeniä? Ei, eli niin, mulla liittyy lähinnä vaan silloin, kun mulla alkaa kisoihin valmistautumisaika, niin
Mä lisään silloin sen aerobisen ja kävelen tosi paljon, ulkoilen ja liikun. Tykkään silloin muutenkin sitä raittista ilmasta. Mutta kyllä mulla jää niin valitettavan vähin sitten tässä normaalissa off-season kaudella niin se muu liikunta, että se on jäänyt vähin, että ei ole semmoista. Miten pitkällä kokemuksella ja menestyksekkällä uralla, niin siltä pohjalta minkälaisia neuvoja antaisit tulevaisuuden lupauksille? No ensinnäkin se, että pitää löytää se oma tyyli reenata, että ohjeita on lehdet tietysti pullolla ja ohjelmia on miljoonia. Tärkeintä on, että reenaa. Ja se reenipaino ei ole tärkeää, kuinka isolla paino. Totta kai kuormaa pitää lisätä, mutta aina pitäisi miettiä, että mitä lihasta sä reenaat. Eli että ei tule sitten niin kuin revittyä suotta liian isolla painolla, jää se asia itse tekemättä, että mitä sun pitää reenata, vaan että kohdistaa ne painot sillä tavalla, että sä pystyt treenaamaan just sitä lihasta, mihin se on tarkoitettu. Semmoinen tietty nöyryys siihen reenaamaan reeniin ja tietysti se semmoinen pitkäjänteisyys ja määrätietoisuus, mutta kuitenkin se oma tyyli löytäminen on mun mielestä tärkeintä, että sen niin kuin oivaltaa. Kiitoksia tästä ja onnea ja menestystä ja tsemppiä treeneihin. Kiitos. Lisää noita treenijuttuja ja henkilökuvia löytyy HCBB-nettisivulta www.hcbb.fi.